No niin. Tassu. Hyvä. Tassu. Hyvä. Hyvä. Maa. Hyvä. Maa. Hyvä. Peri. Yes. Hienosti. Maa. Hyvä. Peri. Hienoa. Hyvä pentu. Hyvä pentu. Vasen. Hienoa. Hyvä. Vasen. Hyvä. Vasen. Hyvä. Hienosti. Oikein. Jes. Vähän hidasta. Onko vähän hidasta? Oikein. Ups. Hyvä. Joo, no jes. Oikein. Jes. Oikein. Oikein. Jes. Voi pentu, millä sua rassataan. Istu. Hyvä. Maa. Superia. Hieno. Hieno. Se pyörii. Haluatko? Ei minä teillä mitään. Niinkö? Niinkö? Mahdoton.